No niin, tervepä terve taas kaikille. Ja nyt teidän varmaan eka kysymys on tää nyt, että no mikä nää on tää uudet videoaikataulut ja minkä takia ei ollut tullut näitä videoita, koska no me nyt ollaan selittämään vähän niinku näistä nyt ihan kannaa, että minkä takia ei ole tullut näitä uusia videoita. Että yksi on niinku semmoinen, että me nyt on siirtynyt tämmöiseen uuteen aikatauluun, mikä on niinku sillä tavalla, että mie pyrin saamaan videon joka toinen päivä tänne YouTubeen. Eli tulee niinku tämmösiä 4 videoviikkoja ja sitten 3 videoviikkoja. Mutta sen ei pitäisi sinänsä haitata niin paljon, koska ne on kuitenkin joka toinen päivä aina tulee video, tai minä yritän ainakin pyrkiä siihen. Ja sitten vähän, että minkä takia niinku joka toinen päivä, että miksei ole niitä 5 videoviikossa ja tämmöistä. No, se johtuu nyt ihan vaan siitä, että no minä nyt kerron, että siihen on niinku 3 pääsyytä. Ensimmäinen on tietysti tämä, mistä minä olen jo puhunut aika lailla paljon, eli koulu. Kouluun joudun nyt panostamaan vähän enemmän, koska olen 9-luokalla ja kevät alkaa sitten lähestymään tossa ja pitää vähän näitä hyviä numeroita jo saada, että pääsen sitten sinne minnekä haluan. Ja sitten toinen syy on se, että tämä tietokone, nykyinen tietokone ei ole mikään siis ei todellakaan mikään paras mahdollinen niin videoiden niin renderöijä. Että jos otetaan vaikka niinku huomioon, että jos me vaikka teen joku tämmösen 15-minuuttisen Minecraft-videon, ja yleensä se ei ole edes mikään 15-minuuttinen, vaan se niinku, yleensä siinä tulee aina jotakin semmoista, että minä en oo ehtinyt samasta valmiiksi, joten viivytänpä sitä nyt tällä pikkusen. Niin sittenpä siinä käypikin sillä tavalla, että siitä tuleekin semmonen 20-minuuttinen jakso. Ja sitten kun minä tajuan sen ja pistän sen renderöitymään, niin tulee aina semmonen, joo, tässä kestää taas semmonen 3-4 tuntia. Ja se on ihan totta, että minulla kestää 20-minuuttisen Minecraft-videon renderöimisessä semmonen 3 tuntia. Eli siinä menee jo niinku 3 tuntia siitä minun niinku päivästä. Ja sitten on vielä tämä loppuosa, eli sitten tämä lataaminen. Ja sekin tietysti riippuu ihan siitä tiedoston koosta, mutta jos otetaan vaikka niinku, että tämmönen 800 megatavua, siinä on semmonen 2,5 tuntia tai 2 tuntia, koska meillä ei ole, siis tämä nettikään ei ole mikään paras. Kiitos siitä meidän routerille. Eli toisin sanoen ei kiitos. Joten siinä on niinku nyt nämä syyt, eli minkä takia. Eli internet, tietokone ja koulu. Ne on näitä syitä, että minkä takia minä en ole saanut näitä videoita upattua ja minkä takia minä en pysty uppaamaan niitä niinku joka päivä tai niinku 5 videota viikossa. Että jos niinku ajatellaan, että milloin menee ekana 3 tuntia siihen renderöitymiseen ja otetaan tämä nyt huomioon, että tämä on koulun jälkeen. Koska useimmiten minä en pysty edes renderöimään sitä illalla, koska se menee jo sitten vähän liian pitkäksi, niin 12 illalla. Ja monet on nyt siellä varmaan, että onko sillä joku nukkumaanmajo-aika, on semmonen nössä. Hei, me tarvitse oikeasti unta. Olen kasvava nuori mies ja minä tarvitsen unta nukkuakseni. Lause, joka teki eniten järkeä koko maassa. Tarvitsen unta nukkuessani, juu. Niin, eli siis tarvitsen unta jaksaakseni seuraavana päivänä. Joten, niin, eli periaatteessa minulla on nukkumaan menoaika, mutta sen nyt tuskin pitäisi haitata teitä kovin paljon. Joten siinäpä ne oli oikeastaan ne eli 3 tuntia renderöitymiseen, ja jos arvellaan, että niin minun koulupäivä loppuu niin silleen 2 tai 3. Joten 303 tuntia, niin 6 on video renderöitynyt, sitten 2,5 tuntia lataamisessa. Niin se on niinku siinä 8:30 latautuneen, ja siinä vaiheessa on niinku vähän silleen, että ei enää jaksa tehdä videoni. Tai kuvaan video, mutta en pysty pistämään renderöitymään. Joten siinä on ne syyt. Ja sitten jos käypi vielä talvella Sony Vegas vähän niin kusee nämä hommansa ja tulee semmonen oikein kunnon 5 minuutin musta ruutu siihen, niin se on taas sitten ihan eri asia, että sille minä en voi mitään. Enkä minä voi näille renderöitymisellekään, mutta minä säästän aikaa rahaa uuteen tietokoneeseen. Ja sen pitäisi pyörittää näitä nyt ihan kaikkia. Ja minä nyt tiedän, että random on siellä kommenteissa ihan varmasti tulee pistämään sinne kommentin, että huono kone. Siis minä olen ihan täysin varma siitä. Se on niinku sen tavaramerkki, uusi lausaus. Randomin pitäisi alkaa myymään teepaitoja jossakin kulmakaupassa, missä on huono kone. By Random Dare. Joo, mutta kuitenkin eipä tässä sitten mitään muuta. Jatkakaa te siellä elämäänne. Huomenna tulee uusi video, sen minä pystyn lupaamaan. Joten, niin, eipä tässä sitten mitään muuta, eli